En ole käynyt 10 vuoteen hammaslääkärissä, mitä teen. Mä sanoisin, että ihan ensimmäinen asia on se, että ota yhteyttä hammaslääkäriin jollain tavalla. Laita vaikka sähköpostia, jätä soittopyyntö, varaa aika käymään tutustumiskäynnille, koska sitten kun se ensimmäinen askel otetaan, niin yleensä siinä on suurin kynnys. Pelosta voi ja kannattaa kertoa heti ajanvarauksen yhteydessä. Se helpottaa sitä, että hammaslääkäri pystyy ottamaan sit sillä käynnillä huomioon tämän pelon ja siihen liittyvät asiat. Jos pelottaa se, että korjattavaa on niin paljon, että siitä tuntuu hankalalta selvitä, niin voidaan miettiä, että mikä sun kohdalla on parasta, että tehdäänkö vaikka yhdellä käynnillä paljon esimerkiksi, joskus semmoinen, että urakoidaan nopeasti hommat kuntoon, niin auttaa, ja joskus taas mennään mieluummin niin, että yksi asia kerrallaan ja aikoja sitten vaikka vähän enemmän. Jos mietit, että kenelle hammaslääkärille varaat aikaa, niin sitä kannattaa kysyä, ja kannattaa ehkä myös sitten esimerkiksi lukea hammaslääkäreiden profiileja, ja tuleeko semmoinen olo, että luottaisit juuri tähän hammaslääkäriin. Jos tuntuu, että ajan varaaminenkin on ihan mahdottomuus, niin kannattaa ehkä aloittaa sille, että lähdet vaikka lukemaan aiheesta, tutustumaan aiheeseen jollain tavalla. Esimerkiksi mä oon ollut vaikka podcastissa vieraana, löytyy Spotifysta ainakin nimellä Hammashoitopelko haltuun. Se voi olla, että sitten kynnys lähtee siitä laskemaan.